Ilmastotuuppaus tarkoittaa sitä, että ihmisille esitetään tarjolla olevat valintamahdollisuudet sellaisella tavalla, joka helpottaa ilmastoystävällisten valintojen tekemistä. Siis tuupataan ihmisiä käyttäytymään tietyllä tavalla, mutta kuitenkin niin, että heidän toimintavaihtoehtojaan ei rajoiteta, vaan ihmisellä säilyy mahdollisuus ja vapaus valita joku toinen vaihtoehto. Tuttu ja arkinen esimerkki tuuppauksesta on lounasruokaloiden linjastot, joissa tyypillisesti asetellaan salaatit siihen alkuun, jolloin ihmiset täyttää lautastaan enemmän niillä kasviksilla ja näin ollen syö enemmän kasviksia. Ilmastotuuppausten toimivuutta arvioidaan kolmesta näkökulmasta. Ensinnäkin tuuppausten täytyy olla eettisesti erinomaisia, eli tarkoitusperistä täytyy kertoa avoimesti ja ihmisten pitää voida hyväksyä nämä toimet. Nämä toimenpiteet tähtää kaikkien kannalta parempaan valintaan, mutta kuitenkin yksilöllä on mahdollisuus toimia myös toisella tavalla. Ja näin varmistetaan se, että kyse ei ole ihmisten manipuloinnista. Lisäksi näitä tuuppauksia arvioidaan siitä näkökulmasta, että millaisia taloudellisia vaikutuksia niillä on ja toisaalta myös sitten terveysvaikutuksia. Monet ilmastotoimet on myös terveyttä edistäviä, kuten työmatkojen kulkeminen polkupyörällä tai kävellen. Ilmastotuuppaushankkeessa hyödynnetään ymmärrystä ihmisten käyttäytymisestä ja kehitetään tuuppauskeinoja päästöjen vähentämiseksi työ- ja koulumatkaliikenteessä ja hiilinielujen vahvistamiseksi metsänhoidossa. Hankkeen ensimmäinen osa kestää syksyyn 2023 ja toinen osa syksyyn 2026. Tämmöinen ilmastonmuutoksen kaltainen viheliäinen ongelma vaatii usein tämmöistä monitieteistä lähestymistapaa ratkaisujen löytämiseksi. Sen takia myös tässä hankkeessa on mukana asiantuntijoita monilta eri tieteenaloilta. Turun yliopistosta mukana on psykologian ja filosofian oppiaineet ja kauppatiede. Ja Turun yliopiston kanssa hanketta toteuttaa Terveyden ja hyvinvoinnin laitos, Suomen ympäristökeskus, Pellervon taloustutkimus, Itä-Suomen yliopisto ja Työterveyslaitos.